Eli hyvää iltapäivää, hyvät mansisaarelaiset täältä Hämeen sydämestä. Valitan, että en päässyt paikalle. Olisi kirjailija Markus Leikola ja tämän Mustulokon käsikirjoittaja ja ohjaaja. Valitan, että en päässyt paikalle itse, mikä johtuu siitä, että kaikkien muiden levyjen välissä oleva välilevy selässä niin sanoi pitkäaikaisen monikymmenvuotisen yhteistyön, jos ei irti, niin vähintäänkin katkolle ja tuommoiset pitemmät matkat ovat aikamoinen riski sille, että pysyykö selkä koossa. Mutta selkärankaa muuten tietysti tässä on riittämin ja kiitoksia ensinnäkin tästä kutsusta niin paikan päälle kuin siitä, että halusitte meidän näytelmän sinne kuin sitten tilaisuudesta puhua vielä. Ajattelin kertoa hieman tässä näytelmän tausta ja syntyhistoriaa, josta siis on tänään kaksi esitystä, eli neljättä on tämä Mansisaarelaisten yhdistyksen oma ja sitten on avoin yleisöesitys 7 illalla tuossa teillä siellä Pompassa. Ja sikäli tässä voi sanoa, että tässä ikään kuin tulee nyt sellainen kierros niin päätökseen, jonka oli tarkoituskin tulla, eli että on tehty yhdessä karjalankielisten kanssa. Käytän mieluiten termiä karjalankielinen, koska kuten hyvin tiedämme, niin termille karjalainen on niin monia erilaisia sisältöjä ja merkityksiä, mutta karjalankielinen on sitten jo paljon täsmällisempi. On tehty yhdessä ja tarkoitus on ollut tämä yhteinen tekeminen myöskin saattaa sitten teille sinne, missä kulloinkin olette, eikä suinkaan pitää sitä itsellä. Minä itse olen enemmistöläinen, minulla ei toisin sanoen ole mitään karjalakielisiä juuria, mutta sen sijaan olen ollut koko pienen ikäni hyvinkin kiinnostunut kaikennäköisistä maailman asioista ja aikoinaan Venäjääkin lukenut ja näin ollen tämä sai alkunsa tämä oikeastaan koronakesänä 2020, kun olin matkalla mökille ja kuulin auton radiosta karjalankieliset uutiset, joita Joensuun yliopisto ja Yleisradio yhdessä tuottavat. Ihmetteli ja hämmästeli, että hetkinen, mikä se juttu tämä on. Ja sitten vähän rupesin ottamaan selvää, kun en siinä ajaessa, vaan sen jälkeen. Ja hämmästyin suuresti ja ajattelin, että huomasin niin kuin suureksi häpeäkseni, että minäkin kuulun siihen isoon enemmistöläisten enemmistöön, jotka eivät oikein ole tienneet edes, että karjalan kieli on oma kielensä. Vaan iloisesti olisi minultakin mennyt niin kuin Pohjois- ja Etelä-Karjala ja murteet ja Suomen murteet ja sitten karjalan kieli. Tai ajatella, että karjalan kieli on jotakin, mitä puhutaan sitten vaan rajan toisella puolella. Ja sitten rupesin miettimään seuraavaksi tästä toettuani, että mistä tämmöinen johtuu. Ja sitten kun rupesin ottamaan selvää, että mikä tämä kielen asema on ollut ja miten siihen on suhtauduttu, niin sitten oikeastaan, jos olin ensiksi ollut niin kuin hämmästynyt ja nolo, niin sen jälkeen seuraavaa tunnetta voi kuvata lähinnä sanoilla järkytys. Eli huomasin, että näin on tarkoitettukin, että minun ei kuulu sitä tietää ja olla tästä kärryillä tästä asiasta. Ja sen eteen on tehty niin kuin kymmenien, ellei satojen vuosia aikana enemmistö suomalainen niin kuin virallinen Suomi on tehnyt parhaansa sen eteen, että tällaista käsitystä ei pääsisikään syntymään, että karjalan kieli on oma kielensä, josta tietysti seurasi sitten semmoinen hyvin voimakasta järkytyksestä tunne, että tämä on nyt semmoinen vääryys, jota omalta pieneltä osalta voi miettiä, että mitä voisi tehdä tämän korjaamiseen. Ja huomasin, että tietokirjoja on asiasta kirjoitettu hyvinkin paljon, ja riittävästi tiedosta ei siis ole puute, ja tämähän on semmoinen tärkeä osa, niin ei pelkästään meidän, kuin myöskin kaikkien aikojen ja kaikkia yhteiskuntia, kun aina ajatellaan, että kun vaan valistetaan tarpeeksi, niin kyllä ihmiset siitä oppivat ja ymmärtävät. Mutta näin se ei mene. Erinäköiset käsitykset, olipa kyse sitten siitä kertaako maa aurinkoa vai aurinko maata. Ne tarvitsevat auktoriteetteja, ne tarvitsevat tukea ja erityisesti silloin, kun kysymys on vähemmistön asioista, ne tarvitsevat enemmistön tukea. Ne äänet ovat huutavan ääniä korvessa, jos eivät ne saa laajempaa kaikupohjaa. Varmaan uskoisin, että tiedätte paremmin kuin minä.
yksi näistä ensimmäisistä kirjoista, joka tuli vastaan, oli Anneli Sarhimaan Vaietut ja vaiennetut. Ja se aika nopeasti alkoi kuvaamaan myöskin minun käsitystäni siitä, että mitä tässä on tapahtunut. Kun yritin sitä selvittää, eli toisaalta on ollut vaikeneminen ja toisaalta on myöskin pyritty pitämään huoli siitä, että vaiennetaan. Ja sitten kun jännittävää oli se, kun lähdin katsomaan, että kuinka kauas taaksepäin tämä oikeastaan menee, niin huomasin, että no, tämä se vasta todella kauas meneekin. Ja mietin sitten, että millä lailla käsitellä tämmöistä asiaa, jossa on kyse siis tavallaan niin kuin tietoperäisestä, mutta vahvasti myöskin tunneperäisestä. Olihan itsellänikin ollut voimakkaita tunnereaktioita ja selvä on, että kieli on niin iso osa ihmisen identiteettiä, että siihen liittyy tunteita. Aika nopeasti alkoi käsitykseksi tulla, että draama on se paras keino silloin käsitellä, koska draamassa pystyy näitä tunteita tuomaan esiin ja siinä jää samaan aikaan kuitenkin niin kuin jää katsojalle tilaa muodostaa se oma käsityksensä. Ja koska tarkoitus oli lähteä sitten olemaan yhteydessä ja olenkin ollut karjalan kielen vaalioihin niin hyvin laajalti, niin ajatus oli myöskin, että tämä näytelmä, joka lopputuloksena saadaan, voitaisiin mahdollisimman helposti ja vaivatta sitten tuoda takaisin ja näyttää ja esittää ikään kuin se vahvistukseksi ja todennukseksi kielen puhujille ja heidän jälkeläisille, joita asia kuitenkin kaikkein lähimmin koskee. Ja tästä seurasi ikään kuin se, että sitä tehtiin alun alkaenkin sellainen, että se on niin sanotusti kiertuekelpoinen, eli mahdollisimman kevyt lavastus ja vähän esiintyjiä. Yhtä vähempiin esiintyjiin on vaikea päästä, ja varsinkin kun sitten tiesin Eeva-Maria Kauniskankaan taidot ja kyvyt venyä monennäköiseen. Hänellä itsellään ei ole karjalan kielisiä juuria, mutta on luovutetusta Karjalasta kuitenkin on isoisensa kotoisin, olin yhteydessä aika varhaiseen vaiheeseen ja meille syntyi tämmöinen Oulu-Helsinki-akseli, jolla tätä lähdettiin työstämään. Kohtuullisen varhaisessa vaiheessa säveltäjä Maija Ruuskanen ja valokuvaaja Tuomo Manninen tulivat mukaan. Tuomo ja Maijan kanssa olen kummankin kanssa tehnyt yhteistyötä aikaisemmin. Maija on erittäin kokenut musiikkiteatterin tekijä ja Tuomo taas on ollut hyvin paljon, on kuvannut erinäköisiä ryhmiä ja tavallaan tämmöisiä niin ryhmäidentiteettejä, niin hänellä on tällä hetkellä näyttely Genevessä, jossa on tämmöisiä sodan koettelemia ryhmäkuvia, ja sitten hän on lisäksi kuvannut paljon tämmöisiä niin kuin viestintäkäyttöön kuvia teatteriharjoituksen tuntee niin kuin teatterin toimintatavat, ja olemme muutamassa projektissa tehneet yhteistyössä sitten nimenomaan valokuvista ja videokuvista lähtevää visuaalista suunnittelua. Ja Tuomon kanssa tässä alkoi sitten kehittymään nämä erinäköiset ideat ja asiat, ja luin hyvin paljon. Olin yhteydessä ensinnäkin Suomen karjalaiset nuoret ry, jonka silloinen puheenjohtaja Tuomo Kondien suhtautui positiivisesti tähän ajatukseen, että tämmöinen tehtäisiin. Satsiin, tuohon Mischa Satsiin, jonka varmasti uskoisin, että varmaan Suomen kaikki, jotka on karjalan kielen kanssa tekemisissä, niin tuntevat hänet. Kävin hänen karjalan kielen alkeiskurssinsa, koska minä en sitä osannut enkä osaa vieläkään oikeastaan. Ja on oma haasteensa ja taitonsa kirjoittaa näytelmä osittain kielellä, jota ei osaa. Mutta sekin kyllä menee ja järjestyy tarvittaessa. Ja sitten Tuomon kanssa lähdimme syksyllä 2022 Nurmekseen ja nimenomaan tuonne vanhaan Valtimon peräkylille käymään, niin jossa on kuitenkin vielä tätä alkuperäistä siirtolaisväkeä jäljellä, ja meillä oli ilo tavata useita varsin vetreitä 90-vuotiaita, jotka kertoivat sekä omasta evakkoreissustaan että siitä, millaista sitten on ollut karjalan kielen käyttäminen, ja kuinka vaikeaa ja luvatonta on ollut käyttää sitä 50- ja 60-luvuilla, ja kiitokset kaikille tälle porukalle löytyi sitten käsiohjelmasta, niin se oli hyvin unohtumattomat 3-4 päivää, jotka saimme nauttia karjalaisesta vieraanvaraisuudesta.
Valtimon maisemissa ja olemme Tuomon kanssa edelleen hyvin kiitollisia. Siinä oli keskeinen osa myöskin tämän näytelmän syntyy sikäli, koska useampia niistä tarinoista, joita kuulimme, on sitten päätynyt muodossa tai toisessa osaksi tätä. Ne tuntevat, jotka tuntevat. Ylipäätään tämän kaltainen näytelmä, se aika varhain alkoi sitten saamaan sen muodon, että siinä kerrotaan kronologisesti, eli ikään kuin historiallisesti oikeassa ajassa ja järjestyksessä tämä karjalankielisten tarina tavallaan kulminoituen kuitenkin johonkin, kun yleensä draama toimii sitä paremmin, jos siinä on jokin semmoinen keskeinen teema ja ajatus sen lisäksi, että voidaan kertoa tai esittää tai muuta. Ja oikeastaan Kalevalaan ja nimenomaan, ja sitten siinä aika varhaisessa vaiheessa syntyy ajatus, en halua pilata etukäteen teiltä katsomiskokemusta, kun tiedän, että olette 4 menossa katsomaan sitä, mutta sen verran voi sanoa, että siinä alussa on kuvitteellinen tilanne, jossa Elias Lönnrot saapuu sitten keräämään nimenomaan karjalan kielellä laulettuja runoja, ja hän osasi itse sen verran Karjalaa, että hän pystyi keräämään, mutta hän käänsi ne lennosta suoraan suomeksi, mikä tarkoittaa, että alkuperäisiä ei ole. Ja tässä näytelmän mielikuvitusversiossa sitten hän lupaa karjalaisille, karjalankielisille, että nämä saavat myös te saatte omat runonne takaisin teidän kielellänne, joka on sikäli tietysti sitten, siinähän meni 180 vuotta ennen kuin näin kävi, ja karjalan kielen sivistysseura julkaisi sitten vienankielisen tuon Kalevalan 2000, jos en väärin muista, niin 14 oli se vuosi, mutta voi sanoa, että muutama vuosi sitten kuitenkin varsin tuore asia, ja 180 vuotta on tietysti pitkä aika odottaa jotakin sellaista, joka alun perinkin on kuulunut itselle ja eikä välttämättä toisille. Kalevala on kuten nykyään varsin yksimielinen käsitys vallitsee, että se ei ole koskaan ollutkaan tutkimustiedon mukaan, että se ei ole koskaan ollutkaan mikään tämmöinen kokonaisuus, vaan se on nimenomaan Lönnrotin kokoonpanema, ja voi sanoa, että se on nimenomaan sitä tarkoitusta varten koottu, että kun erinäköisillä kansallisromantiikan ja kansallisen heräämisen aikana 1800-luvulla Euroopassa, jotta olisi ollut kunnon kansakunta, niin kansakunnalla piti olla loistokas historia muinaisaikoihin asti, ja mielellään kansallislauluja, kansallistunnuksia ja kansalliseepos. Joten Lönnrot kerätessään näitä runoja, niin ei suinkaan ollut kiinnostunut runoista sinänsä tai yksittäisistä runoista, vaan teki sitä hyvin tietoisesti alun alkaenkin tavoitteenaan koota suomalainen kansallisepos. Ja kun painotan tätä sanaa suomalainen, niin se liittyy nimenomaan siihen, että se keskeinen ajatus on ollut se, että se muodostaa osan suomalaista identiteettiä ja Suomi-identiteettiä. No siihen ei tietysti, se oli niin kuin suhteessa venäläiseen, suhteessa ruotsalaiseen identiteettiin, ja siinä pääasia oli niin kuin nämä Sprengputtenin sanat, jotka on Suomenlinnan sinne Kustameikkaan kiveen hakattu, että ruotsalaisia emme ole, venäläisiksi emme tule, olkaamme siis suomalaisia, niin siihen ei niin kuin mahdu mitään niin kuin neljättä enää tai edes karjalaisia vilkuttamaan sieltä vierestä, että kyllä tässä vähän muutakin on ja mahtuu kuvaan. 1800-luvun eurooppalaiselle kansallisliikkeelle, joka sama aate yhdisti Italian, yhdisti Saksan useista pienvaltioista. Suomi ei ollut pienvaltiona, Suomi oli suuri ruhtinaskunta, mutta sen oli tietysti siinä lähti liikkeelle tämä ajatus itsenäisyydestä ja myöskin suomen kielen saamisesta yhä enenevään käyttöön. Valtakunnan viralliset kielethän oli käytännössä venäjä ja ruotsi silloin kuitenkin, ja Suomi oli kansankieli nimenomaan. Suomella ei ollut yhtenäistä kirjakieltä. Suomea sekä puhuttiin, mutta myöskin kirjoitettiin silloin, kun kirjoitettiin Itä-Suomessa ja Länsi-Suomessa hyvin monilla eri tavoilla, ja tänä päivänähän kielitieteilijät edelleenkin niin kuin näkevät, että Suomen itämurteet, Savo erityisesti, Karjala erityisesti, Pohjois-Karjalan murre, ovat tavallaan lähempänä karjalan kieltä kuin Länsi-Suomen murteita, ja tämä ei ole niin kuin, tästä vallitsee yksimielisyys ja yksi käsitys, että Karjala on oma kielensä, mutta se on siitä huolimatta niin kuin hyvin lähellä Suomen itämurteita, mikä tietysti helpottaa näitä sekaannuksia syntymään, että onko kyseessä oma kielensä tai ei. Mutta sillä on niin kuin ammattilaisilla
kielitieteilijällä on ihan omat määritelmänsä sille. Itse en ole kielitieteilijä, niin en käy niitä lähemmin tässä myöskään erittelemään. Joka tapauksessa on aika nopeasti sitten, kun materiaali alkoi perehtyä, niin alkoi käydä ilmi, että tämä niin kuin suomalaistaminen ja sen vastinpari venäläistäminen toisella puolella ovat olleet erottamaton osa Karjalan historiaa, kuten monilla muillakin rajamailla, jossa ajatus on, että jos meillä on yksi isompi kansa yhdellä puolella ja toinen isompi kansa toisella puolella, niin siihen väliin jäävä pieni kansa niin kuin helposti sekoitetaan imasta molemmille puolille. Ja niinpä oikeastaan se näkökulma tässä näytelmässä on se, että venäläiset selittävät, että teitä ei ole olemassa. Te olette vain Suomesta saastuttavia vaikutuksia saaneita venäläisiä alun perinkin, mutta kyllä se kitketään nämä vaikutukset ja sitten vastaavasti suomalaiset ovat ajatelleet toisinpäin, että karjalaiset ovat samanlaisia suomalaisia kuin kaikki muutkin, siis ihan riippumatta siitä, missä rajakullointi on kulkenut, vaan karjalan kielen puhujat. Tämä pitää kitkeä nämä venäläisvaikutukset sitten vastaavasti siitä, niin kyllä se siitä suhtaantuu ja normisuomeksi muuttuu. No on selvää, että tässä sitten kun tähän liittyy vielä uskonto, eli ortodoksisuus, jonka elintila kansallisvaltio Suomessa oli huomattavan pieni, oli kuitenkin sitä suvaittiin, monia muita uskontoja ei suvaittu, esimerkiksi juutalaiset saivat 1920-luvulla kansalaisoikeudet Suomessa ylipäätään oikeuden Suomen kansalaisuuteen, että tämä uskonnonvapaus on varsin tuore 100 vuotta vanha asia Suomessa sinänsä. Mutta ja tietysti se on selvä, että suurirutinaskaudella niin 1800-luvulla niin totta kai ortodoksisuus oli sallittua, koska se oli taas saarin ja valtaapitävien uskonto. Mutta helppoa se ei monin paikoin ole ollut, ja osana tietysti Suomen itsenäisyyttä sitten siihen liittyy myöskin tämä tarve niin kuin korostaa itsenäisyyden myötä vielä enemmän tätä yhtenäisyyttä ja yhteisyyttä. Ja itselleni tuli tavallaan tämä niin 1800-luvun kansallisromanttinen kehitys, se on niin kuin samantyyppistä kuin monissa muissakin paikoissa Eurooppaa ja tavallaan ymmärrettävää, mutta se mielenkiintoinen juttu on se, että nämä rauhattomat olot 1920-luvun alussa, jotka nekin olivat monin osin Venäjän entisille reuna-alueille tyypillisiä, esimerkiksi Puolan ja nuoren bolshevikkihallinnon välisiä sotia ja Ukrainaan asti ja käytiin erinäköisiä sotia ja taisteluja ja välillä syntyi hetkeksi Ukrainan valtion välillä jotain muita. Siinä ensimmäisen maailmansodan jälkeen seuraavat 3-4 vuotta oli hyvin rauhatonta kaikkialla Itä-Euroopassa vanhan Venäjän rajamailla. Mutta kiinnostavaa Suomen kohdalla on erityisesti se, että näitä kutsutaan hyvin viattomasti näitä kahakoita, näitä siis rajasotia, joilla pyrittiin alueen laajentamiseen, eli ihan perinteistä tämmöistä kolonialismia tai imperialismia, niin niitähän kutsuttiin Aunuksen retkikunniksi. Että se on vähän niin kuin tuommoinen piknikretki eikä suinkaan. Sitten kun näitä alkaa lukea tarkemmin, näitäkin on tutkittu ja selvitetty, niin on käynyt ilmi, että siellä on niin kuin pyssy ja miekan perässä ovat heti tulleet kansakoulun opettaja ja luterilainen kirkko, että näihin liittynyt pakkokäännytystä, pakkokielen opetusta ja muita tämän kaltaisia toimia, joita tänä päivänä nimitettäisiin oikeastaan niin kuin sotarikoksiksi nimeltä etninen puhdistus ja vastaavia asioita, niin on sekä Jugoslaviassa 1990-luvulla että sitten tällä hetkellä Ukrainassa pakkovenäläistämistä harjoitetaan, kuin mitä suomalaiset harjoittivat 1920-luvun alussa rajan toisella puolella. Ja myöskin alueilla, kuten Aunuksen osat, jotka eivät koskaan ole kuuluneet hallinnollisesti Suomeen. Ja ajatus oli tietysti se, ja koko termi, jota sitten sen jälkeen 20- ja 30-luvulla pidettiin hengissä, heimosodista tai Suomen sukuisista puhuminen, niin sen tietysti tarkoitus oli legitimoida ja saada hyväksyttäväksi ajatus siitä, että Suomeen voitaisiin liittää alueita, jotka eivät ole Suomeen koskaan aikaisemmin kuuluneet, jossa osin asui suomenkielisiä, mutta valtaosin venäjänkielisiä ja karjalankielisiä. Ja maailmansodan aikana suomalainen miehityshallinto
käytti menetelmiä, jotka tänä päivänä eivät olisi hyväksyttäviä, nämä erinäköiset leirit ja muut tämmöiset ihmisten luokittelu siihen, että ketkä ovat suomensukuisia ja ketkä eivät ole. Me tiedämme kaikki, että Saksan keskitysleireillä juutalaisilla oli yhdenvärinen tähti ja homoseksuaaleilla oli toisen värinen tunnus ja muut. Samalla lailla tämmöistä ihmisten luokittelua erinäköisen kangaskappaleiden avulla merkitsemisen harjoitettiin näissä Suomen ylläpitämissä leireissä, miehitysjoukkojen ylläpitämissä leireissä Itä-Karjalassa 1940-luvun alussa. Ne jakolinjat menivät sen mukaan, että ketkä ovat Suomen sukuisia, puhuvat siis suomalais-ugrilaisia kieliä, ja ketkä taas ovat venäläisiä. No totta kai monessa perheessä oli sitten paljon seka-avioliittoja ja puhuttiin sitä ja puhuttiin tätä. Näitäkin asioita on tutkittu, näistäkin on paljon tietoa tällä hetkellä, mutta paljon vähemmän, ja se on tiedossa, että tämä Suur-Suomi-ajattelu niin kuin pohjasi liikkeensä 20-30-luvun oikeistoradikalismiin, mutta ajatus siitä, että nämä muodostaa kaikki semmoisen jatkumon, joka ei tänäkään päivänä ole vielä niin kuin ajattelullisesti silloin samalla lailla siirtynyt historiaan kuin mitä Saksassa natsit joutuivat tekemään tiliä menneisyytensä kanssa, ja Venäjällä voi sanoa, että tämä Stalinin ajan kanssa tilinteko on vielä pahasti kesken, mutta kyllä nyt muu maailma ja muu Itä-Eurooppa tietää aika hyvin, millaista 30-luvun, 40-luvun meininki oli niin Venäjällä kuin muissakin sen aikaisissa neuvostotasavalloissa. Mutta Suomessa ajatus siitä, että Suomi olisi syyllistynyt johonkin sellaisia, jotka katsottaisiin sotarikoksiksi tai harjoittanut kansallisia etnisiä puhdistuksia, niin tämä ei todellakaan välity suomalaisessa kouluhistorian opetuksessa tai meidän julkisessa sanassamme tai missään muussa millään lailla. No, tavallaan sitten voi sanoa, että jos tässä niin oli tarpeeksi niin savottaa tavallaan koota yhteen näitä näkemyksiä ja miettiä, että miten vaikuttaa sitten myöskin niin enemmistön mielikuviin sillä lailla, että tämä totuus näistä asioista tulisi ilmi, niin isoin hämmästyksen aihe itselleni oli sitten evakkojen tilanne, eli se, että noin 500,000 evakosta, jotka ovat luonnollisesti, tämä evakuointi oli iso operaatio. Kaikissa maissa näin ei tehty, mutta sodan jaloista hyvin nopeasti ja vielä 2 kertaan 500,000 karjalaista. Eli luovutetuilla alueilla asujaa, ja siinä vaiheessa, kun evakuointi aloitettiin, niin varmuuden vuoksi vielä vähän isommaltakin alueelta, siirrettiin muualle Suomeen, ruokittiin, asutettiin ja vielä pidettiin huolta, että ihmiset saavat töitä sen jälkeen. Sehän on valtavan iso operaatio. Ja se on tietysti valtavan iso sellainen operaatio, joka on entisestään niin kuin aidosti muovannut Suomen kansan yhteisyyttä, kun on nähty, että tässä ollaan kaikki samassa veneessä. Se on vaatinut tavattomasti solidaarisuutta, tämä evakuointi ja uudelleenasuttaminen, jälleenasuttaminen. Se on vaatinut venymistä, siinä on puututtu omistusoikeuteen niiden kohdalla, joilla on ollut peltoja, joita on pitänyt jakaa evakoille. Ja tämä kaikki tietysti on tämä iso tarina, osa sitä isoa tarinaa, jossa pieni Suomi, valkoinen tai sinivalkoinen Suomi, puolustautuu sitten isoa punaista uhkaa ja Neuvostoliittoa kohtaan. Niin kuin Väinö Linnasen hienosti väänsi, niin tulee kakkoseksi. Joku voisi sanoa, että me hävisimme sodan, mutta itse sanoisin, että Suomi on meidän niin kuin omissa mielikuvissa. Me ollaan maailman ainoa hävinneellä puolella ollut maa maailmansodasta, joka kuitenkin voitti siitä huolimatta, että se hävisi. Ja miten tämä selitetään mustavalkoiseksi, se on oikein, se on taitolaji. Mutta tähän samaan tarinaan mahtuu hirvittävän huonosti, että kaikki ei olisikaan mennyt putkeen. Me tiedän, se on ehkä jollain lailla vielä yleisessä tiedossa, että ihan kaikilla paikkakunnilla Pohjanmaalla tai ruotsinkielisillä seuduilla evakkoja ei nyt otettu kaksinkäsin avosylin vastaan, mutta se yleinen mielikuvahan on, että jollakin lailla se sopeuduttiin puolin ja toisin. Mutta se, että tämä sama olisi pitänyt sisällään sen, että nämä 500,000 evakkoa, että heistä 10%, 40 000 suurin piirtein oli karjalankielisiä, jotka käytännössä joutuivat lopettamaan sen kielen puhumisen siinä vaiheessa, kun oma isänmaa pelastaa heidät ja ottaa huomioon se hinta siitä joutua asutetuksi muualle Suomeen on ollut se, että kieltä ei ole päässyt käyttämään. Tästä on tätäkin on tutkittu, että on olemassa, mutta tämä ei niin kuin millään lailla ole sellainen vallitseva mielikuva,
Ja se on sitäkin järkyttävämpi siihen nähden, koska tämä ei tapahtunut enää Neuvostoliiton painostuksesta. Tämä ei liity tavallaan sotiin. Tämä on se, minkä me kansakuntana olemme tehneet itsellemme ja toisillemme aivan itse oma-aloitteisesti ja vapaaehtoisesti olosuhteissa 40- ja 50-luvulla, jolloin ei olisi ollut mitään tarvetta siihen, mikään Suomen yhtenäisyydessä tai muussa ei ollut uhattuna silloin, kun käytännössä karjalan kielen puhujat joutuivat uusilla asuinsijoillaan puhumaan kotiensa takahuoneissa, sasoonassa, jumalanpalveluksissa, mutta ei kouluissa, ei virastoissa, ei missään julkisissa tekemisissä puhumaan omaa äidinkieltään, joka äidinkieli on kuitenkin perusihmisoikeus. On ollut jo silloin ihmisoikeuksien julistuksen YK hyväksyi 1945, on ollut hyvin tiedossa, että se on jakamaton ihmisoikeus, mutta tätä oikeutta ei ole karjalankielisille haluttu suoda, vaan sodan jälkeinen aika on ollut kovaa aikaa. Tätä kaikkea me halusimme tuoda esiin tällä näytelmällä, jota työryhmän kanssa valmistimme ja josta oli ensi-ilta Helsingissä musiikkiteatteri Kapsakissa, jonka tuotantoon tämä tuli. Ja olemme sen jälkeen muutaman kiertoesitys ollut, mutta tämä on nyt se ensimmäinen kerta, kun pääsemme takaisin siihen tilanteeseen, mitä vajaa 2 vuotta sitten Valtimolla sanoin, että me tuomme tämän sen ja kiitoksia teidän tarinoista, me tuomme teidän tarinat teille takaisin tänne. Ja näillä sanoilla olen erittäin iloinen vuodessani sanoa, että tämä on se päivä, jolloin näin